Hyvää päivää, rakkaat lapsukaiset. Ihmisiä jostain syystä kiinnostaa tosi paljon mun mutsi ja mitä mun mutsilla on sanottavaa. Tässä on taas jälleen uusi mutsi vastaa. Tämmöstä ei ole tullut hyvin pitkään aikaan, mutta tässä se on sinulle, ole hyvä. Sitten uusi video huomen. Salee. Ehkä. Hyvää päivää. Tää on varmaan numero... Äiti vastaa ties vaikka mitä, mä luulisin, että en enää ikäisen naamaa jaksa katsella, mutta Jusu oli sitä mieltä, että pitää tällainen edelleenkin tehdä ja sopiihan se mulle. No niin, sitten täällä on hyvä kysymys, että onko Hurhuri oikeasti teikäläisen lapsi? Monta vuotta on mietitty, onko tää vaan joku Jusu ja Konstan inside-juttuja. Koska se on, niin en mä voi siihen oikein vastata, se on sellainen vitsi. Voisin kyllä adoptoida tommosen aikuisen pärjäävän pojan ihan hyvin. Minkälaisia kehitysvammoja Jusulla on? Jusulla ei ole kehitysvammoja. Vammoja. Minkäänlaisia todettu. Huom, ei ole todettu. Huumeiden käytöstä en osaa sanoa, mutta mä ainakin toivon ja oletan, että ei käytä. Onko passiivisuuden merkkejä? Hyvä kysymys. En tiedä. Ei, Jusuhan on niin aktiivinen, että se painaa kuin aropupu ja Duracell jänis ihan kaiken aikaa. Ei se kyllä passiivinen ole. Miltä se tuntuu, kun pari vuotta mennyt ja nyt molemmat lapset ovat jo aikuisia? Joo, on se aika hurjaa kyllä. Santtuhan asuu vielä viikonloppuisia lomalla kotona, mutta tosi nopeastihan se on mennyt. Ja toista se on kivaa, mutta toisaalta hirvittävän hiljaista. Miten voi ottaa 2 tablettia 3 kertaa päivässä? Se onnistuu oikein hyvin. Sitä voi sitten pohtia tämmöisiä vaikeita matemaattisia tehtäviä. Pitäisikö Suomen saada vanhat alueet takaisin? Ei, kyllä nämä riittää. Miksi me haluttaisiin jotain sellaista, mitä pitäisi ruveta kunnostaa ja pistää rahaa jostakin rytoalueesta? Ei haluta. Onko sitä kaukosäädintä vieläkään löytynyt? On, se löytyy. Mutta jemmattu se oli, tai se oli jossain ihan kummallisessa paikassa. Onko sun mutsi sinkku? Tää varmaan, mä en tiedä, kelle tää kysymys on tarkoitettu, Jusulle vai minulle. Mun mutsi on kuollut 17 vuotta sitten, eikä ollut silloin sinkku, mutta minä olen kyllä. Mikä on Jusun IG? Mikä tää on tää IG? Tätä mä en tiedä. Olen lahjoittanut Ukrainaan, ja tästä Suomen NATOon liittymisestä mä vähän oon epävarma, koska mä... Jos mä tietäisin, että tuossa mulla nukkuu karhu vieressä ja en menisi tökkimään sitä, että en olisi kyllä suinpäin lähdössä. En lähtisi nyt ärsyttämään tuota naapuria millään tapaa. Mitä mieltä olet maahanmuutosta? Se on ihan hyvä asia, että Suomeen tulee uusia ihmisiä. Meitä on ihan liian vähän ja ihmisiä pitää auttaa silloin, kun eivät voi omassa maassaan asua, mutta tietysti myös se on hyvä seurata tai ja se ei ole ihan niin mustavalkoinen asia, että mitkä ne heidän motiivit on tulla tänne Suomeen, että ei pelkän elintason perässä, mutta esimerkiksi jos siellä omassa kotimaassa ei voi turvallisesti asua, niin silloinhan se on itsestäänselvyys, että pitäisi voida muuttaa muualle. Toimiiko kommunismi? Tietääkseni se ei ole kauhean hyvin toiminut. Ja hyvä ideologi sinällänsä, että jaetaan kaikki ja autetaan niitä, jotka ei pienempi tulosia ja tasataan. Sinällään hyvä asia. Miten menee? No, suhteellisen hyvin, mutta näin perjantai-iltapäivällä on suhteellisen väsynyt ja päätä särkee, kun on tuolla sohjossa rämpinyt päiväkausia. No, minä en ole urheilufani mitenkään suuresti, kuten kuvasta näkyy, vaikka useamman kilometrin tuon koiran kanssa joka päivä liikunkin. Mitä pahaa Jusu on lapsena tehnyt? Ei nyt onneksi ihan kaikkea muistakaan, mitä se teki. Muun muassa levitti semmoiset joku laastit pitkin kämppää ja leikki, että sinne on tullut pupun jälkiä semmoista valkoista töhnää koko yläkerran täyteen. Onko Jusulla 3. kives? Ei ole. Olavilla sen sijaan on napatyrä, mikä näyttää ihan siltä. Jos Jusu olisi koira, mikä koira Jusu olisi? Bulldoggi. Vippetti, ei se mikään bulldoggi on. Mielipide Jusun linnut. No aivan ihania, mun on niitä hirveä ikävä koko ajan, kun mä näen niitä niin harvoin. Kun oli muuttanut Jusu ja linnut, niin täällä oli niin hiljasta, niin hiljasta. Oletko ylpeä omasta pojastasi ja jos olet, mistä erityisemmin? Kyllä, Jussikalle pärjää ihan hyvin elämässä ja se on hyvin tommonen lahjakas ja älykäs ja reipas ja puhelias ja sanavalmis. Ja siitä on kasvanut ihan hieno nuori mies. BMW vai Mersu vai Volvo? Jos mä saisin näistä valita, niin mä ottaisin Mersun itselleni. Voisin Volvollakin ajella, mutta enpi Maria välttämättä haluaisi. Unelma, auto, ajoneuvo. Pari vuotta uudempi tommonen Ford Fiesta, kun mulla on tommonen vuosimallia 2008, niin mä ostaisin semmosen punaisen tai keltaisen 2010 vuosimalli, jos voittaisin lotossa. Onko Santula
Minulla paljon naisia. Ei sillä paljon niitä ole. Äidin pinta-ala ja tilavuus, se on aika paljon. Kyllä, suuri. Mites menee ja onko Jusu rauhallisempi? On se rauhallisempi, varsinkin kun sitä ei näe niin kovin usein, mutta onhan siitä tullut ihan aikoinen. Mielipide Niilo 22. Niilo on hyvä tyyppi, Niilolle terveisiä. Jusun mutsi, saako nainen meikata? Kyllä, niin teen itsekin toisinaan. Mikä on äidin lempieläin ja miksi se on koira? No kun ne on niin kivoja, ne on mukavia. Pahoinpiteletkö Jusua päivittäin? No en ihan joka päivä. Miksi hankit lapsia? Jaa, mä ajattelin, että olisi seuraa niistä sitten myöhemmin. Pitäisikö Jusu hommata parempi auto? No. Joo, kyllä. Voisihan sillä olla autokin, eikä pimari. Onko Jusulle harkittu tehdä kokonaan uutta paikkaa autismin kirjolle? Mä en ymmärrä kysymystä, mutta hänellä ei ole autismia, se on tutkittu. En katso animea. Nämä on hyviä, nämä Jusun ja kavereiden BMW-projektit. Se on hyvä, että niillä on jotain järkevää ja hauskaa tekemistä. Ne tykkää sitten autojen korjaamisesta, niin mikä siinä? Mielipide viina. Se on viisasten juoma, ei sovi tyhmille ja sitä pitää hyvin harkiten käyttää. Mitenkäs Jusu menestyi koulussa? Saiko paljonkin hävet? En mä hävennyt koskaan, mutta Jusuhan oli pienluokalla ja kyllä se pärjäsi ihan hyvin kaikesta huolimatta. Tällä hetkellä polttava aihe Ukrainan sota. Mitä mieltä oletko tokenut jollain tavalla Ukrainaa? Jaha. No se on aika pelottava, kun se on tuossa noin lähellä ja niin kuin sanoin, että on johonkin keräykseen laittanut ja sitten on ollut keräämässä. Ihan työn puolesta meillä on siellä lipas ja järjestetty Ukraina hyväksi konserttia ja muuta, toki en ole niihin itse osallistunut, mutta heitä pitää totta kai auttaa, koska onhan se kamala tilanne. Oletko aina halunnut olla musta mies? Enimmäkseen, enkä muista koskaan miettineeni, että mä haluaisin. Että en haluaisi tai haluaisin olla. Tätä asiaa en ole vielä pohtinut. Olen huomannut, että Jusu muutti pois kotoa. Täällä oli ihan sairaan hiljasta, kun oli tottunut semmoiseen jatkuvaan naputukseen, tietokoneen tämän näppäimistön ääneen, linnunlauluun ja muutenkin jatkuvaan naputukseen. Ja sitten se oli yhtäkkiä pois. Eikä kukaan paistanut kello 3 yöllä täällä mitään ruokaa tässä keittiössä. Kebab vai pizza? Kebab. Tässä nyt varmaan rupeaa tulemaan sitten näitä kysymyksiä, jos samoin. Ja onko Jusu tullut koskaan poliisien saattamana kotiin? Et sä oot kyllä tullut. Muuten sä oot poliisin vanha tuttu ollut pikkulapsesta asti, kun se kiipesi niiden pyramidien päälle, joka oli tuo Valkeakosken torilla, niin poliisi heilutti sille, kun se heilutti niille, kun ne ajoi ohitte. Ja mä oletan, että se on ollut aina poliisin vanha tuttu. Kyllä, olemme käyty poliisilaitoksella joskus yhdessä. Ja... Joo, mutta ei ne kyllä kotiin ole tuonut tänne ainakaan koskaan. Eihän. Hei. Kyllä. Kuka on nykyään lemppari YouTubettaja? No Jusu ja sitten Hurhur. Ja Niilo 22. Mikä on paras kissarotu? Mainekuun on aika ihana, semmoinen iso. Meillä oli semmoinen sekoitus joskus tossu niminen. Se oli puoliksi mainekuun ja puoliksi norjalainen metsäkissa. Kyllä Jusun pemari on komea vehje. Joo, Jusu on hyvä ajaa. Kyllä mua vähän hirvittää se vauhti, mutta mua hirvittää kenen tahansa mun kyydissä muutenkin. Ja oman autonimen jo kerroin, mikä se on, kun mun suuri haave on saada 2010 vuoden Ford Fiesta. Jos mä voittaisin Lotossa, mä ostaisin seurassa. Jusu oli hyvin haastava lapsi siitä. Ei kyllä helpoksi missään mielessä olisi voinut koskaan sanoa. Ja, joo. No niin, nyt rupeaa tulemaan samoja kysymyksiä. Mä oon 168 senttiä lyhyt. Onko tänään tiistai? Tänään on perjantai. Mutta siinä oli ehkä tällä kerralla, eikös vaan täällä on sitten samoja kysymyksiä. Ford vai Toyota, niin kyllä mä Fordin ostasin, vaikka mulla olisi Toyotakin ollut. No niin, mukavaa pääsiäistä kaikille kullanupuille. Munarikasta pääsiäistä. Hei hei. Oja vitun munarikasta pääsiäistä. Se video oli siinä. Tykkää jos tykkäsit ja tilaa jos tilaat.